nyt. Hei, tässä sulle muutama yksinkertainen lihaskuntoliike, jotka voit tehdä vaikka ihan niin kuin minä tässä terassilla kesämökillä muun puuhastelun ohessa. Ensimmäinen liike, ota tämmönen mukava jakkara sinne selän taakse, takapuolen taakse ja tehdään ihan peruskyykky. Ja nyt kun sä käyt tuossa penkillä, niin ajattelet ihan kevyesti vaan takapuoli koskettaa sinne penkkiin ja teet työn reisillä ja pakaroilla. Semmoinen 10 toistoa. Koitat mahdollisimman hyvän ryhdin säilyttää. Ajattele, että sun selkäranka pysyy mahdollisimman hyvässä ryhdissä. Ja sieltä hyvä työntö ylös. 10 kertaa. Sitten siirryt pallin taakse. Tasapainoliike. Aivan pieni hipasu, niin kuin tämä penkki olisi suurin piirtein lasista tehty. Kosketat kevyesti, haet tukea täältä sun keskivartalosta. Kannatat jalkaa. Jos tää sujuu hyvin, vähän lisähaastetta. Lähdetään nostamaan vastakkaista kättä täältä sivukautta ylös, ylös. Otat katsekontaktin tonne jonnekin metsämättääseen, niin se sun tasapaino pysyy siellä paremmin. Ja sitten jos tää sujuu oikein mainiosti, niin sitten ei kosketetakaan enää penkkiin, vaan nostetaan jalka sinne penkin yläpuolelle. Ja taas se hyvä tuki sieltä keskivartalosta. Vähän helpompi versio tuosta jalannostosta. Käyt istumaan sinne penkille, istuinkyhmyt hyvin sinne penkkiin kiinni ja sitten jalannosto suoraksi ylös, kannatus tuolta vatsan pohjasta, nostoa tuolta rintakehän alta, hartiat rentona, pieni pito, vaikka 1 ja 2 ja 3 ja alas, pieni pito ja jalka alas. Sitten, koska mulla ei ole nyt käsipainoja täällä, niin mulla on tämmönen kiven murikka, jonka hain tuosta rannasta. Ota toisella kädellä tukea penkistä, toinen jalka taakse, taas hyvä kannatus sieltä navan alta. Olkapää rennoksi, käsi alas ja tehdään tämmönen soutuliike. Eli sieltä yläselän lihaksilla pieni lavan nipistys ja se paino tulee suurin piirtein tuohon sun lantion tai vyötärön kohdalle. Ja sitten jos sä haluat vähän enemmän liikettä rintarankaan, niin sitten otetaan pieni avaus mukaan. Eli vähän nostat katsetta tonne takaviistoon ja tehdään se sama liike täältä kierron kerran. Ja sitten tietysti toiselle puolelle ja sama homma täältä. Joko sillä kierrolla. Ja jos sun on vaikea löytää tuota lapaa tuolta ensin, että miten se lapaluu liikkuu, niin sit sä voit lähteä ihan näin. Suora käsi ja koitat vaan lähentää lapaa tonne selkärankaan. Se liike lähtee tästä ja sitten vähitellen lisäät sinne sen soudun matkaa mukaan. Näin. Ja semmonen 10-15 kertaa per puoli. Ja jos tää jumppa ei tuntunut tässä vielä ekalla kierroksella mikään, niin sittenhän mikään ei estä sua tekemästä hommaa toista kertaa. Eli toinen kierros, taas se 10-15 toistoa per liike, niin saat hien pintaan.